Lokakuuta 1509 samana vuonna, jona kultalaiva katosi, ei ihme, ettei vahvistuksia kuullut, vaan mitä tapahtui saalille. Ehkä Turmas Raivopään päiväkirjan valaisee asiaa. Armon vuonna 1809 minä eväsi Turmas Rahivan Muskörin komentaja Raivopää esisään Rahivan pain mukaan suvun viimeinen jäsen. Koko ikäni olen varmasti vartioinut keisarin aaretta. Päätin esisäni muistiinpanot kertomalla muutaman seikan omasta elämässäni. Asun yksin kunnia-arvoisen esivanhempien talossa. Syystä tai toisesta kukaan naapurin tytöistä ei ole minä tyttärensä kättä. Minulta ei siis jää peristö, kun jatkaisi sukuamme salaisia tehtävää. Näin ollen minun on pakko ryhtyä paikkasi varatoimiin. Vaikka huono muistus alkaakin vanhemmisten vahvoja, ei koskaan unohda. Varjoja ja esi-isäni haastan uskoista aaretta viimeiseen pyrstösulkaan asti. Nyt aika on veljestä. Taidamme kummittaa, koska on vartio edellessä kuolemansa jälkeenkin. Ja aare on edelleen kätkettynä luola jonnekin tämän talon alle. Akusetä, me keksimme. Älkäs häitkö nyt mekarat. Sekoita sulkusetta, joka tuhoaa erityisen uppiskan aaveisiin. Keskity nyt sitten, kun olet tuommoinen yrmy. Hengittää niskaan. Nokkaa lurus miettiessin kerralla. Ensi kerralla kadehti, ketä nimittelet. Ja enkö mukaan jo käsitellä häipyä talostani. Minun täytyy ilmaista itseään selvemmin. Ehkä olisi tuikeampi, mutta en sen keskelle. Olisi paljon melkein loppuun ennen kuin avimanata. Turskan persket. Taasko? Riippu on päässyt hiiden uskomatonta. Pyssy ja kuut eivät vahingoittaa, koska ne eivät ole sama uhka. Korvat höröille kummajain, niin valmistaudun kammolle örppäsevän varan sähkötutkimukseen.